Tällä hetkellä ollaan Janakkalan Vähikkälässä asiakkaan kiinteistöllä, jonne on tehty uusi jätevesijärjestelmä. Täällä on ollut vanha imeytyskenttä, mikä on ollut tukossa ja viemäri ei ole vetänyt. Kukkarolle haastavaa plus sitten, että kiinteistön normaali käyttö on ollut aika epämiellyttävää. Ollaan jouduttu nyt kerran kuukaudessa imemään jätevedet ja se on ollut aina semmoinen 100 € kuukaudessa. Vähintään kerran vuodessa on käynyt sillä lailla, että tuonne kylpyhuoneen saunan puolelle on tullut sitten jätevedet ja sen imemiseen on mennyt sitten 200 €, että voidaan laskea 1500 € vuosi. Nyt tämän uuden järjestelmän käyttökulut on 2 saostuskaivon tyhjennystä, eli noin 200 € vuodessa, ja pumppu vie sähköä ehkä noin 10 € vuodessa. Käyttökuluissa säästetään semmoinen 1300 € vuodessa. Päädyttiin sitten tämmöisiin perinteisiin betonirengas saostuskaivoihin, jonka jälkeen aletaan pumppaamaan vettä ylöspäin suorituskenttään. Tämä kokonaisuus oli räätälöity meidän talomme tarpeisiin ja oli huomattavasti paljon toimivampi ratkaisu kuin tämmöiset valmiit paketit. Ei olisi ollut mahdollista löytää esimerkiksi rautakaupoista mitään tiettyä ratkaisua, että ostanpa tämän ja asennan sen tänne, vaan tämä piti lähteä pilkkomaan osiin tämä homma ja rakentaa niin kuin palasista. Kun on kyseessä nyt insinööritoimisto, niin luotan heidän ammattitaitoon ja koulutuspohjaan ja osaamiseensa. Ja voin sanoa, että en ole kyllä pettynyt. Meillä on Hyssissä Suomen laajin kokemus tämmöisten räätälöityjen jätevesijärjestelmien suunnittelusta ja asennuksesta. Ja me tosiaan aina mietitään kullekin kiinteistölle se sopivin järjestelmä. Yksi merkittävä etu, mikä tässä uudessa järjestelmässä on siihen vanhaan järjestelmään verrattuna, on tämä oman lähiympäristön puhtaana pysyminen ja myös tuon oman talousvesikaivon veden tila. Tämä nyt on selkeästi toimiva ratkaisu ja nostaa talon ja kiinteistön arvoa. Hys säästi meidän talouden rahoja. Suosittelisin Hys Oyn palveluja ihan kaikille, jotka tarvitsevat jätevesiratkaisuja omalle tontilleen.